vastavoinen. Syvä delirium. Juopottelu on jatkunut saattajan mukaan jo 2 viikkoa. Kammosi vettä, kun yritettiin suihkuun. Sitten meni tuollaiseksi. Mikä se eristyksiin? Nukkukoon yön yli, katsotaan sitä sitten. Luin potilastiedot. Joukko-osasto oli laadattu jokeen ja tämä ainoa selvinnee. Kaukopartiomies, eli todennäköisesti myös morfiiniriippuvuus. Ei kukaan töniä saa, ei kukaan mua töniä saa, ei kukaan töniä saa. Puka puka puka, puka puka ha, puka puka puka, puka puka ha, puka puka puka, puka puka ha, puka puka puka, puka puka ha. Patril on täällä valta, ja keinot murtaa ihminen, niin säästäkää sorrolta. Vain mä tarvitsen. On vesi mun oma trauma. Virtaa päässä tuo turvankin. Veden vaipassa kirkuu lauma. Ääni ystäväin murhankin. Ei kukaan täällä teijässä. Ei kukaan mua tyniä saa, ei kukaan tyniä saa. Lataan tähtään laukon, nahkaan toisen ja kolmannen. Sitten pistin ja maahan auon, päästä rauhaan viholliseen. Mut missä on mun rauha, miten sen mä löytäisin? On sankaruus kai harha. Vie tyhjin sydämeen. Puka puka puka, puka puka ha, puka puka puki, puka puka ha. Ei kukaan mua tyhjä saa, ei kukaan tyhjä saa. Ei kukaan mua ivata saa, ei mua ivata saa. Ei kukaan rajoja antaa saa, ei kukaan rajoja saa. Ei kukaan mua koskia saa, ei kukaan koskia saa. Ei kukaan mua katsoa saa, ei kukaan katsoa saa. Ei kukaan mua katsoa saa, ei kukaan katsoa saa. Palatsissa. Ja nukuin juuri käärinä palatsin parvekkeella, kun aarnivakka tuli ja varasti nokkaansa.